Jaa kohta. Toi on ihan harmaa toi. No, kesäkuiva. Ei no. Our Nordic Ventures. Team Snaperi. Jaha. Pello. Tornio joki tuossa takana. Tarkoitus olisi mennä kalastelemaan vähän lohta tästä, kun saadaan isommat askaleet alta pois ja muuta. Niin tällainen niin hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi. Niin lähdetään kohta katsoa mitä tulee. Sano sit kun rupee hapottaa. Ei kai mä jaksa. Jos lappalaiset tätä tekee päivästä toiseen, niin on ne kovia jätkiä. On ne kovia jätkiä. Kolmas päivä. Starttaa tästä. Eilen käytiin ja oltiinkin useampi tunti, mutta ei ollut kuin yksi tapahtuma. Siitäkään ei jäänyt käteen oikein mitään. Ensimmäisenä päivänä asetuttiin vähän niin kuin taloksi ja tehtiin tämmönen tukikohta tuonne ja toisena päivänä rauhoitus loppui siinä ilta 7 eli eilen. Siitä lähdettiinkin sitten yön selkeä ja lopeteltiin siinä 2-3 aikaa. Ja tänään tarkoitus kokeilla uudestaan. Täällä on nyt kyllä vähän sillai ikävää, että piinaa toi kauhea kuumuus ja täällä on tosi paljon semmosia rajuja ukkosia sadekuuroja, että täällä saa olla kyllä varovainen kun menee, mutta touhutaan nyt päivä tossa ja otetaan vaikka päikkärit ja lähdetään taas yön selkeä. Tuossa illalla pitäisi sataa ja ukkostella, niin jos tää vähän viilenisi tästä. Mutta katsotaan. Täällä tosiaan lämpötilat lähentelee 130, niin kuin varmaan näkyy. Niin ei ole mikään kauhean viileä nukkuakaan tuolla mökissä yläperissä on varmaan 40, mutta kyllä se tästä. Tää on vaan sen verran lämmintä toi vesikin, se on varmaan 22,5, että siellä ei kans hirveästi mitään häpöninkiä on, niin täytyy aina odottaa tuonne yön selkään, jos se vähän jäähtyisi. Jos nyt saatais vaikka sadetta, niin se helpottaisi heti kanssa. Joo. Siellä on vaihtunut osa, siellä on nyt pikkumies moottorilla. Ei tässä on pikkumies moottorilla. Joo. Tämä on tämmöistä tervejärkistä harrastamista. Toinen päivä. 2 liikkeellä. Katsotaan miten käy. Täytyy noita ukkosia ja sateita kyllä katsoa. Satana kun osuu kaikki just tähän tällainen. Jos ei muuta, niin 30 lämmintä ja vedessä ei tapahdu mitään. Tuo aino. Ei tässä tämmöistä ollut kun tullut. En tiedä. Mutta aikamoiset. Aika vitunmoiset kuohut on kyllä.
Aikamoista pyörättä heittää. Ne toimii ihan ristiin. Niin menee. Yritetään pysyä tässä linjassa. Ei mennä yhtään kesken. Niin no. Nyt menee aika kivasti. Jaa kohta. Toi on ihan harmaa toi. Joo, kesäkuiva. Ei no. Sulle poka homma eikä mitään. Kesä kuivaa ja salamasta saa virtaa puhelimeen ja varavirtaa. Positiivinen ajattelu. Ai Kristus. Ei kyllä kohta tulee meinaa virusti. Mennään nyt 5 minuuttia vielä. Joo. Muut lähtee. Me jäämme. Olihan täällä äyskäri, kun täällä on vettänyt jo. Tonne tulee sitten aika kunnon. Tulee aika paljon. Joo, kahtomma. Jaha. Äyskäri on, mutta lähdetään ennen kuin kuollaan. Tää ukkonen on se pohja. Joo, jos vaan satais, niin ei jos mitään. Ukkostaa kyllä aika pirun pahasti tossa. Tuo näkyy kyllä jo melkein tosta pilven läpi, vaikka sataakin paljon. Tää kestää varmaan puoli tuntia, niin tullaan takaisin. Koitetaanko ajaa se moottorilla tohon, kun ollaan kohdalla. Hyvin se lähtee käyntiin. On toi kyllä, ei pitänyt osua tähän, ei sitten mitään. Joo. Ja tuli vielä näin nopeasti. Näin osaa mennä kuin 15. Kerettiin käymään tuo ylhäällä, siinä kosken alapuolella. Siinä. Ja niinku toi jakkarakaan ei kiinni missään. Juu, eikä tää... Nyt ei oo semmonen hätä, kun se on vähempi painoa kuin viime kerralla. Viimeistä oli vähän. Vähän oli. Ota kroksi, no vähän täsen pois. Joo. Mä voin mennä täältä vielä tukka. Oota, mä tuun sieltä. Helpompi tää. Siellä se vetää vettä, tuu. Ota. Nyt! Ei tää. Jaha. Jos lämmittäis saunan välissä. Joo. Saunan välissä ja söisi. Odottais ton ukkosen niistä takaisin. Niin hyvää puuta täältä. Pistää toi puokkiin tosta kirveeltä. Pikku se on tämmöstä isompaa. Pikkusen. Sen kanssa. Joo, niin kuin jälleen näkyy. Ikävä ukkosrintama löikin siihen päälle, minkä piti mennä ohitte. Niin tultiin nyt vähän saunottelemaan ja syömään. Odotetaan, että pahimmat menee ohitte ja mennään takaisin. Ei uskalla olla tuo, jos käy kauhea ukkonen. Ei satu mitään. Mikä sitä vettäkin tuli ihan kohtalaisesti, niin ei käy sitten mitään. Jaha, päivä numero 3.
eiliset sateet ja ukkoset ei väistynytkään, vaan jäi pyöriin tähän päälle, niin se meni se ilta vähän niin pilalle siinä. Tänään nytkään mikään ihannetilanne, on täällä järkyttävä tuuli. Ja tänäänkin on ukkosvaroituksia, niin katsotaan. Mennään ja selvitetään. Tää on hölmösä kohtaa tää tulpan reikä. Niin se on sillai katveesa, että se kerää sitä vettä. Millä sä täältäkin tyhjäät, niin... Niin. Kohtalainen tuuli. Oh. Ihan tämä. Pysyis lakki pääsee ja paatissa, niin ois varmaan aika passe. Juu. Ja kun sais sen lohen, niin se ois vielä enemmän passe. Saadaan se yölle tuolla 2. Uhuh. 2,5 tuntia soutua takana. Pieni ruokatauko. Sitten takaisin. 2,5 tuntia soutua takana tossa vähän aika sitten. Nyt oli ruokatauko. Pienet puutalkoot. Vähän siivoiltiin. Nyt takaisin. Laskee varmaan ruokakin paremmin, kun pääsee takaisin soutuun. Tää aika touhua kyllä. Kovin on vaan vaikeet. Kelien ja kaiken muun puolesta on niin lämmin, että kala on niin passiivinen. Ei mennä mistään löytyä mitään. 2 pientä ahventa ollaan saatu. Se on valmis. Joo. Siitä. Olipa jännä. Kestiä. Ei lähe. Mäkin ajattelin ensin, kun ei meinannut isällä, että se teki jotain väärin, mutta ei se varmaan tehnyt. Ei ollut mikään suuri kala, kun ei tapahtunut mitään. Joku siellä on päällä. Sanoo kyllä, että Intelaks, mutta... Jäi meikäläisen vaappuahvenen Aberbörsaan. Mikä siellä on? Pieni Tää on hyvä ahvenjoki tää torni. Torni on jollain ahventa uistelemassa. Itseäni en kehu, mutta hyvin mä sanoin, että kävi ahven. Niin on. Jokaisen kuuli heti, kato kun rupesi jarru huutaa. Oo. Nyt rupee jo vauhtikin vähän kiinni. Tää on maastustava. Se on aikuisten oikeesti souta. Ja että se siitä pikasoudusta sitten. Mutta ei se kauhean, onko se kauhean pieni ahve? Katot. Se meinaa taipuu kyllä siihen malliin. Ei. Varmaan toi Koski teki semmoista. Tarvitko haavia? Ota haavilla, toi iso. Joo, ei vaan. Ruvetaan kuistelee haukea ja jätetään toi tähän killumaan. Se on ihan sama laite kuin tuolla. Ei no. Ahvenen soutuva Tornionjoella jatkuu. Sen takia, että on lähes. Oo, tää on hyvä ahvenpaikka. Lapin kala ei oo etelässä. Kyllä. Homma jatkuu.
toisella. Joo. Lähteissä se oli toistakymmentä kertaa. Joo, niin on. En tiedä mikä siinä oli siinä kohtaa. Sinne meni taas pari tuntia, että heilahti. Jaha, tunti nukuttu. Lähdetään katsomaan, kello on 3 aamuyöstä. Täällä ei tähän aikaan. Täällä ei oikein pimeätä tunni. Lähdetään katsomaan, josko luojan meille nyt olisi jotain kivaa tuolta. Tai ahtis olisi meille. On koveita. Ai ai. Mitä toi oli? 10 kilometriä? Suurin kaartein. 10 kilometriä. Vähän soutua. No ei nyt ihan 10 soutua, mutta varmaan 8 kilometriä soutua tähän vastavirtaan. Ja mitä me lähdettiin joskus 3.30. Kello on 7. Tää on ihan hullun touhu. Ja nyt varsinkin kun tää on vähän tällainen niin erityisen hankala, että vedessä tunnu elävän oikein kukaan. Päivääkään ne voi. Ei tällä ahvensaalilla kyllä. No nyt on jarru hakkaa. Ahvenen soutua Tornionjoella. Komia homma. Kilisa.